Siis kertokaapa mulle, että kumman loistoidea tää oikein oli? Maantakaupan johtaja vastaan päätöksistä. Tähän kauppa kaatuu alta aika yksikön. Nooralta puuttuu kaikki hyvän esimiehen ominaisuudet. Niin kuin mitkä? Terve järki ja oive. No sekö on sitten tervettä järkeä, että lyö ihmisiä, jotka ei ole sunkaan samaa mieltä? Kuules tyttö, älä Noora sinä nyt... on sun esimies. Ja sen ei ole pakko sietää tuollaista. Ja mun on vain. Jos meinaat säilyttää työpaikkasi. Ensin se pyytää mua metsälle. Ja sitten peruu koko reissu. Kosto ei ole ihan mun tyyliä. Mä haluan vaan, että aikuisena ihmisenä sä kannat vastuun teoistasi. No, hyvä on. Mutta mä ajattelin, että mitäs jos on molemmat pidetään sun rokulipäivä? Noora saa hoitaa tätä kauppaa niin kuin parhaaksi näkee. Homo. Mutta pullat. Pullat te saatte kuitenkin paistaa itse. Mä en sano ketään työntekijää illaksi. Huomiseksi kylläkin. Mulla on valokuvanäyttely tulossa. En mä pysty päivystämään täällä aamusta iltaan. Mä hoidan tämän asian. Mä lupaan. Soititsä Ismalle? En todellakaan. Etkö sä just sanonut itses irti? Mersin tossa mennä homon kanssa naimisiin. Sä haluat jatkaa. Tämä kauppa kyllä tarvii työntekijä. No sen takia mä tässä just makaan. Miksi ihmeessä sit oot tää? Ei. Nyt sä käsitit ihan väärin. Kai tässä on vaan tunnustettava, ettei mua mitkään terapiat pysty enää auttamaan. Mä lähden nyt. Pärjäät sä? No miksei se pärjäis? Onhan sillä iki oma oiveuksessa. Rouva johtaja tarvaan sanoa, miten voin palvella. Aiotko tosiaan olla noin lapsellinen koko päivän? Siis mulla ei oo aikomustakaan kuunnella. Oive. Homoja. Tiut sä Isma, miten paljon ihmiset yrittää sua auttaa. Ja mäkin jo alan kyllä ihmetellä miksi. Haluut sä vähän ehtii ne taistelusuunnitelmat tehdä myöhemminkin. Ja mikä viaton sä mukaan oot? Tää on mun kauppa, jonka mä ostin vaan sen takia, että sulla olisi töitä. Ei selvästikään kannattanut. Ilmanko sä niin salakavallasti yritit antaa mulle? Rahkapulli. Mitä? Jaa. Onks tullut joku este vai? Mitä jos Ismo vaikka haki sitten pähkinät, mitkä tuli tänään ja laittasin tonne hyllyyn? Aha vai niin. Sä oot siis kertonut tollekin. Kohta jokainen vastaan tulijakin tietää. Mä en viivy kauan ja sinä voit olla ihan huoletta. Siinä on vähän erikoinen huuhurinta, jos tekisi 13 euroa. Noin. Kiitos näkemiin. Kyllä sä oot meidän koneessanne. Voit kuule laittaa ne ihan sinne samaan paikkaan, missä ne ovat aina ennenkin olleet. No ei me täällä niitä syödä. Ties vaikka joutuisit maksaa sen takaisin luotossa. Ja se on ihan kokonaan Lassen ansio. Miksi Tanja vaihtoi pomoa? Lopeta toi typerä pelleily ja mieti edes hetken käytöstäsi. Aivan vähän Tanja luona ilmaiseksi. Voisit olla kuule tyytyväinen, että sulla ylipäätään on mikään työpaikka. Kaiken sen jälkeen, mitä sä oot oikein tehnyt. Mä en kyllä ymmärrä, miten se Tanja ylipäätään sietää sua. Säkin on tehnyt sun eteen vaikka mitä, ja miten sä kiität sitä? Lyömällä. Mä en kattois tollasta sekuntia. Ja mä en tommoista loahettoa jää kuuntelemaan. Pysähdy. Mä oon sun pommo, mä käsken sun pysähtyä. Niin rouva. Etkö sä kestä kuunnella asioita niin kuin ne on? En.